Mä ootan sitä, kun ne laulaa ne mun lempibiisit. Ne mun lempibiisit on noi se Hulluuden Highway ja Rakas. Tallinnaan me haluttiin lähteä sen takia, kun se on lähellä ja on koettu, että on turvallinen ja helpon matkan päässä oleva kohde. Varsinkin kun lapsen kanssa matkustaa, niin semmoinen mukavuuden halusuus on etusijalla. Ja sitten tämä Halo Helsinki kyllä ykkösenä ihan selkeästi tämän reissun tavoitteena. Joo, yhteistä aikaa. Ja mä odotan kovasti sitä hotellin aamupalaa.